Tuo 200. Ei. Taas moottori. Niin. Silloin sit tunti takana jo, älä väsytä sitä. Se hinkua sinne, mutta ihan nätisti se hyppää kuitenkin, et ei se niinku sähellä. Se vaan hinkua sinne hirveesti. Niinpä. Hirveesti, mutta se on niinku malttamaton jotenkin. Se on vähän semmonen ADHD niin kuin kaikin puolin muutakin. Nyt meni ihan. Nätisti se hyppää sitten. Se vaan se painaa hirveesti. Niin, taitaa painaa kädellä.